Tervehdys. Aika vahvasti on tiedossa se, että Puolasta tulee hyvää kaljaa. Ja täällä on muuten tällä kertaa suurleuka ja oluttesti video puolalaisesta oluesta. Nepomusen Frozen Fresh. Ja tää on Imperial Neipa, 7,8%. Ja tässä on tuota Citra Mosaic ja Simcoe humaloita. Eipä siinä mitään, aletaan imasee sitä. Tölkki on hyvin tyylikäs, sellainen simppeli. Siinä on vähän pientä maisemaa ja vähän tietoja täällä takana näkyy olevan. Tässä on muuten ohramallasta, vehnämallasta, kaurahiutaleita, vehnähiutaleita, maltodextriiniä, humaloita, hiivaa. Ja hiiva on London Ale 3. Mitä sit ikinä meinaakaan. Mut eipä mitään, aletaan hörsimään. Se on auki. Hienosta himolasista. Väri on aika nätti. Vähän tommonen alkaa tummumaan, mutta näytti alkuun aika vaalealle. Mutta ihan tommoinen tyypillinen tällaiselle näin voimakkaalle, eli vahvalle oluelle. Tuoksu on kevyt. Siinä on sellaista kermasta pehmeyttä ja pientä makeutta. No ei kyllä uskois miltei 8-pinnallis, ei missään nimessä. Tosi pehmyt ja hyvän makunen. Ihan jälkimaussa tulee sellainen pieni alkoholivivahtava joku pieni tunkkaisuus, ehkä painostavuus. Mutta tosi helppo juoda, niin kuin nimikin jo kertoo, on kyllä tuoreen ja semmonen hyvän makunen. Ei tää nyt varmaan hirveän tuoreena tässä kohtaa, milloin tää on muuten purkitettu. Ei täällä sanota, mutta joulukuussa se menee vanhaksi. Voi hyvä lykys olla vaikka viime joulukuultakin ja nyt on tää toukokuun jo alussa. No en tiedä, mutta hyvä makunen. En siis en tiedä sitä, että milloin se on purkitettu. Mutta hyvä, ihan kiva makunen. No. Suhteellisen raikas ja kiva. Pieni semmonen humalan aiheuttama hauska sellainen pieni paine löytyy koko ajan, mikä toimii kivasti. Pehmeä, vahva, tymäkkä, kevyt samalla. Kaikkea paljon. Ei silti nouse puolalaisten parhaimmistoa välttämättä. Mutta sellainen helppo juotavuus näin vahvaksi olueksi on ehdotonta plussaa. Hyvät humalat, hyvä aromi, hyvä meininki. Alkumaku on vähän raikkaampi ja kevyempi, joka sitten alkaa kuitenkin muuttumaan vähän semmoiseksi kuusimetsämäiseksi synkkyydeksi. Jälkimaussa on viitteitä molempiin. Kyllä tämä juo ihan ilokseen, kun on aika edullisia vielä, niin mikä siinä. Tämäkin on varmaan kuin 2-3 euroa paikkeilla. Ehkä päälle 3 euroa vuodella, en muista kyllä yhtään. Tällä päästään siihen 6,90. Nyt on vähän kriittisellä tuulella. Odotin jopa vielä mehukkaampaa, mutta tämä on vähän liian tunkkanen sitten taas joissain kohti tuoreempana. Tämä voisi olla paljon parempi tietysti. Näin mennään. Kiitti kun katselitte otsikkovideon. Nähdään taas joskus. Moro.